Minä olen lopussa jo. Minä haluan eletukin asumista muikin tulevaisuudessa jo. Minä haaveilen tuki asunnosta. Minä haaveilen saa tehdä muikin omaa ruokaa, joo. Minä aina haavu aina omaa ruokaa. Minä voin kertoa, että mä oon hirso muutenkin, joo. Minä tykkään aina tehdä hyvää ruokaa. Minä haluan opetella lisää ruokaa tekemiseen. Tämä on totta. Minä haaveilen ruoanlaitosta, joo. Minä haluan opetella ruoanlaitoa. Minä haluan oppia uusia asioita. Minä haaveilen luomista ja rakkittaisoihin. Minä haaveilen tuki asioista, joo. Minä haaveilen kauppaa yksin. Minä haaveilen ruokaa yksin tekemiseen. Minä haaveilen ylipäätään tukinnolta. Nyt puhutaan ylipäätään tulevaisuudesta, muutenkin mun tulevaisuudesta. Tämä on omalla haaveina, joo. Ooh.